Jes, tuomarit on valmiina. Kaikki on valmiina. Eli löytyykö Tiia Nuutinen ja Ella Salminen täältä? Nostakaa kädet. Siellä on. Ja siellä on. Tiia Nuutinen. Käsi ylös. Siellä niin. Okei. Yes. Ja Ella Salminen. Yes. Ajanottajat on valmiina. Aika. Kaikki valmiina. Ei muuta kuin sisään vaan. Ja Ella lähtee. Rokkari. Oh. Joo. Yes. Feiki. Kyllä, kyllä. Feiki miksi. Ja ne Tiia vetää. Yes. Oh. Feiki frona. Oh. Oi. Koittaa käpittää. Toi oli hyvä. Se on Heini. Heini, sivu. Tiia, fronttisove. Oi. Joo. Minuutti mennyt. Minuutti vielä aikaa. Joo. Ja Tiia lähtee corneriin. Frontti on liian. Joo. Oi, kyllä. Yes. Oi. Tulee. Frontti disaster. Ai. Vitsi oli lähellä. Kyllä. Vielä on puoli minuuttia aikaa. Kymmenen sekkaa vielä kerkee. Hyvin kerkee. Joo. Päälle, Ella. Vedä joo, vielä on aika. Kerkee. Rokkari, podi, tule. Jee! Iso pöytä Ellalle. Kiitos. Ja tosiaan seuraavaan sitten. Joo, pieni hetki. Pari minuutin breikki. Ja seuraavaksi Oona Solehmainen. Oona, missä on Oona? Siellä. Ja toinen Heini Luotola. Siellä. Vielä hetki menee. Yes. Ja kohta alkaa aika. Tuomarit valmiina. On. Yes. Ja aika lähtee. Nyt. Heini tulee. Kunnon kyydeillä. Fronttia. Oho. Joo. Jee. Molemmat liekittelee menemään. Kyllä. Ja yli. Yes. Yes. Oi. Mitä tulee? Flippi, toi vitsi. Ja rolli niin. Frontti spittiä tulee.
Oi. Vitsi oli boardi lähellä. Minuutti vasta mennyt. Aikaa riittää. Joo! Ai. Boardi! Yes! Hyvä meininki. Puoli minuuttia aikaa vielä. Oi. Ja boardi! Vahva Ihan Rami. sairas. Halfcap flippi. Joo. Ai. 2 minuuttia. 1 viikon vielä. Frontti fiftari. Yes. Ai. Mitä Heini lähtee vikaan? Joo. Ai. Eikä se ollut. Tuleeks vielä? Se oli siinä. Se oli siinä. Kisasormi, kyllä. Noniin, Heini tekee. Sieltä. Joo. Smoothie meno. Kyllä. Kiitos. Ihan mieletöntä. Yes. Joo, tosiaan sitten. Ja seuraavaksi Enni Kalilainen sieltä löytyy ja Ellinora Stenbacka. Mistä löytyy? Mistä löytyy Ellinora? Tuolta. Siellä. Ihan pikku hetki. Kun tuomarit on valmiina, niin ei tiedä. On valmiina. On valmista. Yes. Aika Ok. lähtee. Nyt. Ja Elli. Sisään vaan. Frontishove. Boardi. Yeah! Oho. Kyllä. Rio. Joo, Enni vetelee fronttiollien Riosta suoraan SM-kisoihin. Eiku Simpleille? Molemmista. Kyllä. Ja boardia. Oi. Silloin menee flip. Yes. Lähellä oli. Vedä toi. Yes. Joo. Oho. Molemmat vaatimustelee. 45 sekuntia olisi vielä. Oi. Oi. Kaikki hyvin. Nyt. Kyllä. Ihan lähellä. Ennen lähtee. Oi. Mitä? Joo. Joo. 10 sekuntia vielä aikaa. Vielä kerkee hyvin. Sitten ne hämmerit kehii. Kaikki peliin. Oho. Yksi vielä. Kyllä. Okei. Joo, meneekö päälle? Menee kyllä. Ota. Ja sieltä tulee backside flip. Joo. Oi. Ota vielä. Ota. Päälle. Päälle, molemmat. Ai. Joo, yksi vielä.
Kyllä. tulee. Sitten aletaan pistää. Joo, sit menee. Nyt on viimeinen. Kyllä. Oi. Ja sit lähtee seuraava. Kiitos. Thank you. Ai. Eikä se ollut siinä sit. Se oli siinä. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi Nanette Eskola. Mistä löytyy Nanette? Nanette. Siellä. Sitten Sabra Pikkuhookana. Siellä. Siellä. Ja Marjut Yes. Vuorimäki. Marjut. Löytyykö Marjut? Marjut siellä. Siellä, okei. Kolmistaan vedätte tän. Joo, kyllä. Ja Kaikki kolme on tuolla. Eli pieni sekannuksia täällä, pieni hetki. Yes. Joo, voi lähteä. Aika lähtee, kun te ootte valmiita. Nyt. Sabra, anna mennä. Lähtee. Skeitat joku vuoden. Yes. Ja Nane. Rokkani, fake. Oi, kyllä. Joo. Oi. Joo, tulee todellakin. Rokkari, fake, ihan satsi. Oi. Yeah. Meininki. Oho. Kyllä. Marjut, fronttiholli. Oi. Hyvin lähellä. Mennä päälle. Oi. Päälle, päälle. Ihan lähellä nyt. None. Sabra. Yes. Joo, puoli minuuttia aikaa vielä. Shovettiin, tuleeko kaare? Ei. No ne flippi päälle. Ai. Vielä Juoksee. Vielä hetki. Oi. Nyt tulee kovin kyydel. Mitä Nanelta lähtee vielä? Yes. Oi. Marjut. Yeah. Viimeisiä viedään. Kyllä. Joo. Nyt tulee. Yes. Monelle siinä. Joo. Kyllä. Joo, nopea. Flippi. Ai. Marjut, feiki, pigi. Big spini. Ei. Ja siinä oli. Kiitos. Kiitos. Nouseeko kisasormi ja meneekö flippi? Poppari, tulee. Poppari, flippi. Kaare. Heitos. Mitä vaan. Ei. Kiitos. Iso käsi kaikille naisille. Todella hienoa. Joo, eli pieni hetki.